Ohessa näemme kustannuslaskentaohjelman, jolla on laskettu Asunto Oy Kuopion Ahkio T12 kustannukset, rakennuskustannukset. Kun tässä kustannuslaskentaohjelmassa on laskettu kaikkien asuntojen lisäksi myös kaikki yleiset tilat ja myös kaikki ulkotilat, sisältää tämä kustannuslaskentaohjelma varsin paljon työvaiherivejä. Yhteensä tässä on vähän vajaa 4000 työvaiheriviä. Tällä kustannuslaskelmaohjelmalla saadaan laskettua siis koko linjaremontin urakkahinta. Jotta tällä kustannuslaskentaohjelmalla saadaan laskettua myöskin hyvitykset, täytyy kustannuslaskentaohjelman sisältää 2 eri välilehteä. Tämä rakennusosalaskelma välilehti, joka laskee kustannukset semmoisena, kun yhteenkään huoneistoon ei olisi tehty mitään hyvityksiä vaativia tehtäviä. Sitten on toinen välilehti, joka on kuten rakennuslaskenta välilehti, mutta tässä välilehdessä on vähennetty ne työtehtävät, jotka tietyissä asunnoissa oli jo tehty, ja niitä ei siis tarvinnut tässä linjaremonttiurakassa tehdä. Tämä rakennuskustannusohjelma päätyi alun perin budjettihintaan 2 940 000. Kun urakkahinta on kuitenkin 2 953 000 euroa, eli noin 13 000 euroa alkuperäistä hintaa korkeampana, niin on yksikköhintoja nostettu sen verran, että nyt tällä päädytään täsmälleen urakkahintaan 2 953 000 euroa. Tämä siksi, että näin saadaan myöskin asuntoihin kohdistuvat säästöt kytkeytymään täsmälleen urakkahintaan 2 953 000 euroa. Suurin osa asunnoistahan on sellaisia, joihin ei mitään säästöjä kohdistu, koska siellä ei mitään säästäviä töitä ole tehty. Otetaan tässä esimerkiksi asunto 11. Ja hyvitysvälilehdellä tulee esiin aiheutuneet säästöt. Ja koska mitään töitä ei ollut tehty, niin mitään säästöjä ei luonnollisestikaan synny. Meillä oli asunto B45, jossa urakoitsija oli laskenut säästön arvoksi 11 000 euroa. Katsotaanpas tällä tarkalla kustannuslaskentaohjelmalla, minkälaiseen säästöön päädymme. Otetaan täältä A11 pois ja suodatetaan esille pelkästään B45 OK. Ja rakennusosalaskelma sivulla sama juttu, otetaan A11 pois ja tilalle B45 tuusta noin. Ja hyvitettynä välilehdellä näemme säästöt. Jos B45-asuntoon ei olisi mitään tehty, olisi kustannukset ollut 26 000, mutta koska siellä oli kylpyhuone jo tehty, niin asuntoon kohdistui tässä linjaremonttiurakassa vain 16 000 euron työtehtävät, eli säästöä 10 000 euroa. Siihen lisätään yleiskustannukset ja siihen lisätään arvonlisävero, jolloin todellinen säästö asunnossa B45 olisi ollut noin 14 000 euroa. Mutta tässä oikeudenkäynnissä käsittelemme asuntoa A19.
Suodatetaanpa täältä esille asunto A19, B45 otetaan pois ja suodatetaan esille pelkästään asunto A19. Myöskin rakennusosalaskelma välilehdeltä otetaan B45 pois ja tilalle pelkästään asunto A19. Noin. Jos asunnossa A19 ei olisi mitään tehty, olisi siihen kohdistunut varsin paljon erilaisia työtehtäviä. Tässä oli noin 70 riviä suunnilleen. Kuten näimme, vaikka asunto olikin käytännöllisesti katsoen kokonaan tehty, niin siltikin tähän asuntoon kohdistui nämä linjaremontissa tehtävät työt. Jos mitään ei olisi tehty, olisi asunnossa rakennuskustannukset ollut 44 000. Kun kaikki oli jo tehty, niin tehtiin siihen kuitenkin 3 000 euron työtehtävät. Säästö on näiden erotus 41 000. Tähän lisätään yleiskustannukset ja tähän lisätään arvonlisävero, jolloin päädytään tähän 56 000 euron säästösummaan. Vähän yhteenvetoa. Urakoitsijan arviossa B45-säästö oli 11 000 euroa. Tällä tarkalla kustannuslaskentaohjelmalla päädyttiin 14 000 euron säästömäärään. Syntyy väistämättä mielikuva, että onkohan urakoitsijan laskelmassa jäänyt yleiskulut laskematta, vai onko peräti yleiskulut ja arvonlisäverokin jäänyt laskematta. Kuten tämä video osoittaa, ovat kustannuslaskentaohjelman yksikköhinnat sidottu myös urakkahintaan. A19 säästöarvio on tehty suodattamalla koko kustannuslaskennasta näkyviin vain asunnon A19-osuus. A19 säästöarvio on siis sidottu myöskin urakkahintaan 2 953 000 euroa. Kuten näemme, tämä säästöarvio on tehty täsmälleen hyvityslaskennan laskentaperiaatteiden mukaisesti. Tässä näette vielä saman kustannuslaskennan, jonka olemme esittäneet teille liitteessä 1. Tein tämän videon kustannuslaskentaohjelmasta sen vuoksi, että tekin saatte mielikuvan siitä, kuinka nämä luvut ja kuinka tämä säästö on syntynyt. Kiitoksia.